ihan sama lähetään nyt nukkelimaan. Lähdetäpä naimaan, No. Miksi sä Minnaa kahtois? Illalla. Mä tykkään enemmän tämmöisestä iltahommista, Minä mutta sitten tietysti Lesbos-seksistäkin aika paljon. Mistä seksistä? Lesboseksista olen Niin. nainen. Lesboseksia. Minäkin voin pukeutua naiseksi. Okei. Lesboseksia, kauhia kimppakivaa, vittu 4 Joo. lesboseksi. Ei vittu. Joo. Te otatte kato vaatteet pois nää ja annatte meille niinku pikkuhousut ja rinskat, sitten se näyttää niinku mekin oltais muijia. Ai jaa. Niin. Nyt on vessapaperia sinne. Niin. Joo. Noniin, miten ois Miten ois? Niin. Noniin. Lesboseksi aika. Let's go. Let's go, lehmät sonnilla seisoo ja se on Miikka. Onko näin? Sä pääset. No. Mä oon itekin nainen. Anteeksi naisellisuuteni. Ai jaa. Älä kuvaa todistusaineistoa. Kyllä saa kavaa imää. Mä tykkään lutkuttaa. Vähän ois ihanaa päästä vähän siis silleen lesboseksi harrastamaan. Väntelusta oikein. Onko Miika kielimiehi? Eikö siis naisia? Kielinaisia. Niin minäkin olen kielimiehi. No niin. Sairaita juttuja täällä on jumalauta. Mennäänkö me harrastamaan kieliä? Nytkö? Nyt. No Heti lähetään sinne nyt sitten vaikka heti. Joo, no niin hyvä. Tytöt kanssa. Eikö siis mies ja tyttö? Ai jaa. Niin. Mä en kuullut se lesboseksi porukkaan. En minäkään. Ei mullakaan oo naisvaatteita. Saanko mä ainut nainen tässä porukassa? Ei, on meitä 2. Erittäin kiinni. Onks meikä nyt nainen? Oo. Miksen? Sota. Onks mä nyt nainen? Mä oon nähnyt jätkilläkin tommosia. Minusta ei saa naista tekemällä. Mä aika tavoin. Saapaha. Enkä kerro miten. Veikkaamalla. Silloin meikä... Joo! Mulla on meikät mukana. Ei, mullakin. Silloin meikä vaan on paremman näköinen silloin kun meikäs meikata. Lyödäänkö vaikka veto? Mistä? Mutta mä sätkän veto. Mä annan sitten vaikka 10 karamellia, jos tämä ei mene hyvin. Tuohon käteen. Mennään nyt meikkaamaan minut. No niin, päätään mun huomioon. Ai älä. Harrastetaan sitä ihanaa lesboseksiä.